No, täällä on ihan mukava oikeastaan, että oppilaat on aika, sanotaan, semmoisia opiskelumyönteisiä ja meillä yhteistyö sujuu oppilaiden ja huoltajien ja yhteistyötahojen kanssa. Eli se on ihan kiva. No, täällä on ihan mukava oikeastaan, että oppilaat on aika, sanotaan, semmoisia opiskelumyönteisiä ja meillä yhteistyö sujuu oppilaiden ja huoltajien ja yhteistyötahojen kanssa. Eli se on ihan kiva. No, mä oon ollut vuodesta 2011 täällä töissä, että mä oon viihtynyt ihan älyttömän hyvin täällä. Ja sitten tässä on se kiva, että meillä on tää hieno koulurakennus ja sitten somerulaiset nuorethan on tosi fiksuja. Eli meillä on tosi osaavaa porukkaa, kun ne tulee maaseudulta osittain, niin nuorilla on hyviä harrastuksia ja kädentaitoja ja muutenkin tuntuu, että nuoret pärjää tosi hyvin pääsykokeissa ja muuten. Tää on jotenkin semmoinen paikka, että täällä on niinku semmosia tervehenkisiä kivoja nuoria. Tosi kivaa. No, Kiirun koulu on aika semmoinen perinteinen koulu, johtuen ehkä just kun me ollaan täällä maaseudulla, että meillä on hyvin perinteiset arvot opettajilla ja niin kuin oppilaillakin, mutta toisaalta niin meillä on kyllä hirvittävän hyviä opettajia, että meillä on tosi innovatiivisia opettajia myös niin kuin esimerkiksi kuvataiteessa ja draamassa. Että täällä on tosi kiva olla töissä ja nyt tänä aamunakin ollaan taas opettajahuoneessa naurettu tosi paljon, että on aika semmoista niin kuin huumoripitoistakin se töissä käyminen. Mä oon viihtynyt tosi hyvin. Mun mielestä tää on hyvä paikka niin kuin olla töissä. Joo, kiitos.